Hyvää päivää. Minä olen Flojien ja tämä on kenties Final Fantasy 8 Let's Play, eli pelataan sarjan viimeinen osa. Kyllä se on hieno tunne siinä vaiheessa, kun jonkin sortin ympyrä sulkeutuu ja saadaan jokin projekti valmiiksi. Tämäkin on kestänyt jo pitkälle toista kuukautta. Tallennettiin tänne Altimesian Master Roomin eteen, mutta pikkusen joudumme juoksentelemaan takaisin, koska tuli luvattua, että Omega Weaponi pistetään päiviltä ja sen minkä lupaan, niin sen kanssa teen. Katsotaan nyt sitten, että kuinka kauan jää aikaa tuon Omega Weaponin tappamisen jälkeen, että onko järkevää mahduttaa sitten ihan myös viimeistä pelin lopputaistelua tähän samaan videoon. Mutta olen hyvin toiveikas tämän asian suhteen. Tietenkin tässä tulee tätä juoksentelua kanssa aika paljon ja ajattelin pikkusen näitä hahmojani prepata tuohon superbossiin, että saadaan se päiviltä sitten ihan varmasti. Aion ottaa tämmöisen halpamaisen Holy War spämmäys kautta Limit Breakki lähestymistavan siihen taisteluun, että tämä joidenkin mielestä ei tule olemaan semmoinen legitti tappaminen, mutta eipä se ollut se Final Fantasy 7kaan Ruby Weapon ja Emerald Weaponin tappamiset siinä edellisessä Let's Playssä, niin ei niitäkään oikein voi legitiksi sanoa, kun Knights of Roundia vaan spämmäsin sen toisessa lähes 10 kertaa ja toisessa sitten yli 10 kertaa ja sen semmoista, että mutta pääsittepä ainakin näkemään, että näinkin se voi tappaa, että noi haavoittumattomuusitemit niinku Holy Warit ja Heroit, niin ne on kyllä ihan tehty sitä varten, että niitä käytettäisiin tämmöisissä jättiläis- ja superbosseissa, jotka on niinku aivan järjettömän voimakkaita. Ja itse asiassa toi Omega Weapon, niin se on fiksattu tässä Pleikka 1-versiossa ihan tuonne 100-tasolle, että sehän olisi aivan epäreilua, jos 100-tasoista superbossia vastaan pitäisi ihan niin kuin with equal terms taistella, nyt kun ollaan itse vasta jossain 50. Ja muista jossain Final Fantasy 8-versiossa, muistaakseni, onkohan se sitten PC-versio tai sitten joku Japani- tai Jenkki-versio, mutta joka tapauksessa niin jossakin versiossa on sillä viisiin, että toi Omega, niin sen HP:t ja muutkin statsit, niin ne määräytyy sen mukaan, että millä tasolla sä itse oot. Jepu jee, mutta joskus nyt pikkusen harrastettaisiin junktiointia sun muuta tämmöstä, otetaan täältä vihdoinkin card modia, otetaan kaikki irti näistä kerätystä korteista, mitä meillä nyt sattuu olemaan. Otetaan täältä Demolition Ammo, Fire Ammo, eliksiirejä, Holy Warreja, mitäs muuta, Phoenix Spirittejä, megaliksiirejä, 100 hiroa. Noin, siinä on jo, päästään aikamoiseen alkuun tolla. Ja voitais toi Rosetta Stonekin käyttää näillä puheilla tolle Edenille, niin saadaan Irvineille sitten ihanat strengthit tänne tuohon. Ja mitäs sitten vielä? Phoenix Spiritistä saa ainakin full lifea kaikille. 100 kappaletta siitä saa tuohon defenssiin, tai siis vitalityin aivan järjettömästi kaikkea hienoa. Ja ai niin, auraahan piti ottaa. Support matchikkiä. Meillä on Fury Fragmentteja täällä. Kuinkas monta niitä on? Missä se on? Tuolla. Laitetaan Zellille pari ja Irvineille pari, näin. Kyllä. Näillä sitten mentäis, kun vain se junktioidaan ne full lifeit, niin se olikin. Jettä.
Tässä on niin jo innostunut täpinöissänsä, että meinaa unohtaa, että mitä sitä piti tehdä. Laitti sieltä näin. Ja sitten katsotaan vielä itse asiassa, kun selli on 45 tasolla, niin että täällä on... Joo, defi on tuolla 100% on defenssissä, niin ei sitten toi Omega Weaponin level 5 def hyökkäys sitten tapa välittömästi meidän tuota nyrkkeilijäpoikaa. Yes. Täällä on toinen porukka kappelissa ollut jo hyvän aikaa ja nyt ne soittavat tuota kelloa, että kutsutaan toi Omega Weaponi paikalle, niin päästään sitten tappamaan se. Minuutti aikaa on juosta kohtaamaan tämä pääpirulainen. Kyllä. Switch to other party. Oikeastaan ainoa ressin paikkani tässä taistelussa nyt tällä hetkellä on se, että saadaan toi Holy War sitten päälle. Sen jälkeen, kun se on tuota haihtunut, ettei koko porukka kuole siinä. Tuossa se on se. Vaihdetaan sellille vielä tosta. Laitetaan vaikka Vitality plus 4 noin ja... En garde! Joo, se on hyvä, että sillä on toi level 5 death on ensimmäinen hyökkäys, niin pikkusen on aikaa valmistautua siihen, mitä tulevan pitää. Eliskäs täältä. Otetaan tota mätsikki. Auraa. Tässä sitä auraa on Irvinella tossa ja Squally sitten heittää täältä tuon tota Holy Warin äijien päälle, niin voidaan aloittaa Limit Break Kimara. En tiedä muuten, vaikuttaisikohan toi Holy War, tämä, kun saadaan tämä invisibility, niin vaikuttaisikohan se sillä lailla, että tuota, toi level 5 death, niin sekään ei tuota, tehoaisi. Mutta, katsotaanpas mihinkä nämä Limit Break riittää. Toi on kyllä loistava toi Demolition Ammo, jolla saa aina ton 999, mutta se ei kyllä, niin kun, jos ajattelee, että kuinka paljon tällä oikeasti on helaa tällä. Semmoinen miljoonan verran on tällä Omega Weaponilla tota helaa, niin... Ei kyllä varsinaisesti hirveästi sitä tuota jättimäistä HP-määrää verota toi muutama kymppitonnia. Mutta kyllä tämä taistelu todennäköisesti vähemmän aikaa kestää kuin toi Weapon taistelu tuossa siinä Final Fantasy 7 Let's Playssä, jossa Knights of Roundi jakoi oikeutta. Itse asiassa tämä taistelun pituus, niin voisin melkein sanoa, että on suoraan verrannollinen siihen, että kuinka monta kertaa saadaan Lionheartti. Lionheartia käyttää. Lionheartti on kuitenkin tosiaan se, kun se nyt 16 kertaa 9999 damagea, niin se on yhtä kuin 160,000 damagea, niin kyllä se jo vähän verottaa. Mutta ei muuta kuin duelia pystyy vaan tämä Sellin Limit Break, jota tituleerataan tuolla nettifoorumeilla ehkä kaikista tehokkaimmaksi koko pelissä. Näin niin kuin yksittäisen Limit Breakin aikana jaetun damagen tuota perusteella. Eli jos on vaan nopea sormi ja saa tossa niin kuin muutamassa kymmenesosa sekunnissa painettua noi uudet komennot, niin tästähän saa melkoiset tuota punchrasit ja buujat iskettyä Omega Weaponin kitusiin. Ja tuota itse spämmään tosiaan tätä buujaa ja punchrassia, enkä edes yritä saada niitä tuota tämän
duelin päättäviä limit breakkejä, Dolphin kickia tai tuota Final Heavenia tai mitä niitä nyt ikinä onkaan. Tää on tää Zellin limit break on selvä nyökkäys tohon Final Fantasy 6, missä Sabinilla oli toi kanssa toi Blitz, jossa limit breakkejä tuota tai tämmösiä nyökkäyksiä niin käytettiin tämmöisillä beat'em up näppäin komennoilla. Ja armor piercing roundilla ne on yhtä nopeita about noin demolition roundit. Ei kerkeä kuin 3 laukausta laukaisemaan. Sitä paitsi toi aura, niin se ei kestä ihan loputtomiin noilla aamoilla päällä. Että nyt pitää käyttää näitä Zellin ja Irvinen limitbreakkejä vielä kun pystyy. Että sitten ollaan Squallin varassa, kun hän on sitten ainut tommonen oikeesti keltaisella oleva hahmo. Niin. Tämä on parasta, että toi Lionheart sitten jossakin vaiheessa tulee. Muuten mielenkiintoista, että vaikka toi... No niin, sieltä tuli ensimmäinen. Ensimmäinen Lionheart. Näin, sinne lentää Omega Weaponi. Niin se piti sanomani, että toi Omega Weaponi, että vaikka se on niinku oikeastaan vaan niinku tommonen reskinni tuosta Ultima Weaponista, niin sillä ei oo tommosta... Tuota... uniikkia retsoittuja tai semmoista samaa, mikä Ultima Weaponilla on. Että nää on ihan tavallisia. Tuota, rentsokeenejä. Ja nyt pitää olla silmä kovana sen suhteen, että missä vaiheessa toi Holy War tuota päättyy, että sen sitten tuota huomaa laittaa takaisin päälle. Ja siis tosissaan se aura lähtee ensin pois niin, että noi on vielä tuon Holy Warin kourissa noi hahmot, mutta tuota sitten jos toi haavoittumattomuus lähtee jossakin vaiheessa, ellei tämä Omega Weapon sitten kaadu ennen sitä, todennäköisesti ei kaadu. Oho, siinä meni näppäin kompo ihan täysin pikariksi. Jos oikeesti sais nää niinku kymmenesosa sekunnissa tuota painettua nää näppäinkomennot, niin sehän olisi niinku 40 iskua 4 sekuntiin, niin sehän olisi vain aivan mainiota, mutta en ehkä oo ihan vielä sillä tasolla. Sieltä tulee meteoria. Tuolla itseasiassa Omega Weaponilla on täysin tota järjestelmällinen toi sen hyökkäysrumba, että level 5 deppi ja seuraavaksi tulee meteori ja tuleeko sen jälkeen Megiddon Blade ja Terra Break ja mitä niitä nytkin tuleekaan. Ja tulee kaikkialla järjestyksessä, että sä pystyt valmistautua, ellet halua käyttää tätä Holy War exploittia. Vaan pelaat niin kuin mies. Uusi yritys. Tällä kertaa ei hassata sitä kokonaista sekuntia siihen. Siihen tuota yhden näppäinkomennon painamiseen. Näitä on tosiaan, että jos tuota... onkohan se sitten, että jos Zelli on tarpeeksi matalilla heloilla, niin on mahdollista saada myös 11 sekunnin kestävä duel. On järjettömän pitkä aika. Siinä rupeaa melkein jo niinku pelaaja kyllästyttämään tää näppäin komentojen painelu, kun siinä saa kerkeä jo niin monta painella sen 11 sekunnin aikana. Mutta toi aura, kun sä pistät sen päälle, niin se tuota... Se ei yleensä anna sulle niitä pidempiä limitreikkejä. Se on, sen takia pidän tuota Squallia tuolla keltaisella, että saatais sitten niitä pidempiä ja sit sitä Lionheartia kanssa reikkiin tuota
jatkolimit-breikeiksi. Vieläkö saadaan yksi Bunchua, ei kun Buuja? Saatiin vielä yksi. Ei saatu enää yhtä Bunchuassa. Nyt vähän vaikuttaa siltä, että on toi aura lähtenyt tuota Irvinelta jo pois. Ei sitten muuta kuin Squallilla mennään. Squallilla mennään. Koska tuota auraa ei pysty uusimaan ollenkaan niin kauan kuin toi Holy War on päällä. Niin en sitten sitä edes yritä. Mutta pitäisi melkein olla käsi liipaisimella täällä jo seuraavaa Holy Waria laittamassa. Sitten kun huomaa, että se hän oikeesti oikeesti hupenee pois toi auttamattomuus. Toi Megiddo Flame, niin ei ole minkäänlaista damagea, kun olemme tosiaan haavoittumattomia. Oi, sieltä se tuli nyt se haavoittuvuus. Pistää takaisin Holy Warin. Ja jatkaa mättämistä. Mättämistä Squallin keino ei tosiaan ole. Sellillä ja Irvinella auraa päällä ja en suurin surmikaan en uskalla sitä uusia tässä välissä, kun en tiedä koska se tulee se Terra Break, joka on siis koko pelin vaarallisen hyökkäys, jos minulta kysytään. Ai se olikin Gravia, joka tulee seuraavaksi, mutta joka tapauksessa. Vaarallinen mikä vaarallinen. Ja saatte nyt sitten hyökätä ihan omin voimin, että sitten ei ilman limit-breikkiä. Ja tää Terra-breikki oli kauan piikkilihassa. On siis ensimmäisen kerran Omega-Weaponin mennyt ilman tätä Holy War-exploittia. Tää Terra-breikki oli todella kauan mennyt piikkilihassa, kunnes sitten yksi kerta sattui tuuri kohdalleen. Oliko niin, että Zelliin osui vaan kaksi noista Terra Breakin säteistä ja sille jäi joku ehkä 1000 helaa jäljelle ja sitten sain herätettyä noi henkiin noi kaverit. Mutta. Ja sitten lopuksi voitin koko taistelun tätä Omega Weaponia vastaan. Siihen taisteluun muistaakseni liittyi, olisiko ollut ainakin kaksi Lionheartia. Sieltä tulee ultimaa ja tosissaan en uskalla pistää Irvinea hyökkäämään, jos toi loppuu nyt taas toi Holy War kesken kaiken. Lionheartia. Joo, eiköhän se tästä kuole. Toivoisin ainakin näin. En ole varma. Ja aika nopeasti, jos tää nyt tästä oikeasti kuolee, niin en sanonut vielä mitään. No kuolihan se. Noin se Omega Weaponi kohtasi voittajansa, eikä omaan ryhmäämme tullut, ei tullut naarmuakaan. Kyllä se Holy War on semmonen exploit tässä pelissä, että mikään vastus ei ole liian voimallinen. Ja. Näillä eväillä on sitten hyvä siirtyä itse asiassa tuohon viimeiseen kohtaamiseen Altimesian kanssa, kun ollaan tämä voimakkain vihollinen tässä koko pelissä tapettu, niin
ei pitäisi olla hirveästi vastusta noista normirivibosseista. 250 ability pointsia tuli aivan järjettömästi. Laitetaan muuten sellille toi takaisin toi Encounter Nunniin. Ei tarvi sitten enää koko loppupelin aikana miettiä noita random encountereita. Täältä saat ton Proof of Omega tämmösen vilkkuvan congratulations-plakaatin, kun oot voittanut Omega-weponin. Mitään muuta sä et siitä saa. Se on taas sarjassamme tämä, että kun tapat koko pelin vaikeimman superbossin, niin siitä seuraa semmoista, että palkintona ei joko ole yhtään mitään, tai sitten sä saat jotain semmoista tavaraa, jolla sä et ihan oikeesti tee yhtään mitään. Final Fantasy 7 on itse asiassa todella hyvät palkinnot niistä Ruby ja Emerald Weaponista, kun sä saat ne mastermateriat ja no okei, se Golden Chocobo ei nyt ole niin sykähdyttävä, mutta joka tapauksessa ne mastermateriat, ne on kyllä todella tuli tarpeeseen, ainakin siinä Let's Playissä, minkä tein. Ja sit jos ajattelee vaikka jotakin Final Fantasy 12, missä sä tapat sen Yjatsmatin, jonka tappamiseen menee semmoinen 7 tuntia, tai ainakin itselläni meni 7 tuntia. Niin, sä saat siitä sen jonkun patchin kanssa, jolla sä sitten saat semmoisen Worm Hero Bladein. On varmaan jossakin muussakin Let's Play-videossa tästä maininnut, että saat sen Worm Hero Bladein, joka jolla on kyllä hirveet seini, mutta se on hidas kuin mikä. Puhumattakaan siitä, että siinä vaiheessa, kun sen Yjatsmatin on tappanut, niin todennäköisesti kaikki muutkin vaikeat bossit on siitä pelistä saatu henkiltä. Siinäkin itse asiassa Final Fantasy 12, niin siinäkin on Omega Mark 12 siellä jättiläiskristallin sisällä, ja se on aika tiukka bossi muistaakseni, mutta sekin kaatui sitten vaan otti asiaksi. Voin kyllä sanoa tässä vaiheessa, että vaikka on lähtenyt tälle linjalle, että tapetaan näitä superbosseja Final Fantasy-peleissä, niin jos joskus aloitan Final Fantasy 12 Let's Play, eli pelataan sarjan, en tule menemään Yjatsmatia, en varmasti. Siitä on jäänyt niin karmeet muistot. Karmeet muistot on jäänyt. Joo. No nyt sitten otetaan selliltä toi Encounter Nanni pois ja otetaan vaikka laittaa spirittiä ihan huvin vuoksi. Ja sinne vaan Altimesiaa kohtaamaan. Get it over with, niin kuin Squally sanoo. Että joo, hoidetaan tää pois päiväjärjestyksestä, tää Altimesian tappaminen. Ja täällä se tosiaan Altimesia istuskelee ylhäisessä yksinäisyydessään. Jännä juttu, kun siis toi koko sen linna on ihan tyhjillään. Sillä ei ole mitään palvelijoita, ei mitään. Täällä se istuskelee vaan ihan yksistänsä. Niin ehkä se sitten on juurikin niin kuin Edea ajatteli, että tuossa aikatiivistyneessä maailmassa ainoastaan hän pystyy elämään. Ja haluaa tuolla viettää sitten yksin aikaa tuolla valtaistuimella. Tästä sitten lähtee tämmönen neljän bossin kimara. Ja ainoa ressi tästä taistelusta on toi Sokven pulsari ja sitten se, että mitkä hahmot tässä saadaan nyt aluksi taisteluun mukaan, nimittäin ne voi olla myös semmosia, joilla ei ole mitään junktioita, ja tarkoituksena onkin tappaa ne pois päiviltä, että ne sitten siirtyy pois häiritsemästä täällä taistelutantereella. Skuallit selli ja örmät minun pääjoukkue, ja sillä pelataan, ja sillä selvä. No mutta, saatiin sellin heti, niin joten sillä viisin laitetaan tolle varmuuden vuoksi toi Hero päälle tolle Skuallille, ja sen jälkeen tapetaan toi Rinoa.
Anteeksi vain ne minua kultaseni, mutta tuota, sinusta on enemmän hyötyä tuolla manan majoilla. Ja sinnehän se sitten lentääkin tuota tommosen kerubin lähettämän. Ja nyt kun saatais Irvine joukkueeseen, niin olisi todella hienoa. Öi, Selppiä sieltä tuli. Sorri vaan, Selppiä, sinäkin on nyt tuomittu menehtymään. Pahoittelen. Ja Tundakaa sieltä tulee, kehen se iskee ojatsellihin. Oi, että hirveetä damagea tulee. 706, kuinka tästä selvitään? Mitäs tolla muuten droovattaa? Kaikki on hienoa. No niin, otas nyt se selppiä jo pois pelistä. Nyt kun tulee meltdownia sitten. Saakos meltdownia muuten, jos sitä käyttää meikäläisen hahmoon, niin saakohan sitä esunalla pois vai millään? Saakohan sitä millään pois, en tiedä. Squall ottaa uuden hiroon tuolta niin kauan, kunnes toi selppiä heivataan pois täältä kentältä. No ei sitä näköjään heivata ollenkaan. Pitääkö Squallilla ja Zellillä pärjätä tää koko loppuvastustaistelu? Näköjään. En jää odottelemaan, että me otetaan pois kentältä, vaan nyt tapetaan. No niin. Heti kun sanoin, että näillä mennään, niin sitten se selkiä sieltä lähti lentoon. Absorbed in the time. Ja kaikki ne pitää käydä sitten, ennen kuin saadaan se Irvine. Tässä oli ehkä enemmän kuin mitä olisi edes tarvinnut, mutta Altimesia lähtee lentoon ja tuolta kutsuu voimakkaimman GF:n paikalle, joka on siis ei enempää eikä vähempää kuin tuosta Squallin sormuksesta tuttu Griever-leijona. Ja tästä onkin saanut pontta tuolta kurjeisiinsa toi Rinoan Altimesia-teoria, jonka mukaan siis Altimesia on Rinoa. Ja perusteluja siihen on tämä, että kun Rinoasta on Velvotar tullut tuossa 3 CD:n aikana, niin hän sai sitten semmosia voimia, joilla hän sai tuota pidennettyä elämäänsä jotenkin jollakin mystisellä tavalla. Ja sitten hän tuli vähän niin kuin hulluksi siinä vaiheessa, kun Squall sitten tavallisena ihmisenä menetti henkensä jossakin vaiheessa. Jossakin vaiheessa siinä, ja laitetaan muuten Zellillekin hero päälle, kun tulee se shockwave pulsa niin kohta. Ja sitten jotkut on jopa sitä mieltä, että tää Griever on itse Squall, kun lupasi toi Squall Rinoalle siellä kukkakedolla, että hänestä tulee Velottaren ritari Rinoalle, jos hänestä jossakin vaiheessa tulee paha tai joku yrittää mua tappaa. Jotko on sitä mieltä, että toi Griever leijona GF, niin se on itse Squalli tässä vaiheessa nyt sitten. Ja kun he on käyttänyt GFiä tässä koko matkan tänne tulevaisuuteen, niin he ovat unohtaneet sitten, että mitä Squalli näyttää sitten ihan oikeasti. Ja sen takia sitten hyökkäävät tämän siiniporukalla päälle, joka nyt sitten ihan muiden siivien joukossa täällä sitten menee. Tulevaisuudessa, kun niitä siidejä jatkuvasti hyökkii tänne Altimesian linnaan, niin se on varmaan ajateltu sillä viisiin, että sitten GF:n muistinmenetyksen takia tunnistan näitä. Mutta, olen ymmärtänyt, että toi Rinoa on Altimesia, niin teoria se on kumottu jo ihan,
ihan Square Enixin toimesta, kun sitä on kyse. Että on, pitääkö se paikkansa. Niin, ja sieltä se Shockwave-pulsari tulee, ja voi hyvinkin olla, että Irvine heittää henkensä. Tämä on semmoinen hyökkäys, mikä kanssa aiheutti minulle itselleni hirveästi ongelmia silloin, kun ensimmäistä kertaa pelasin. En tajunnut laittaa tuota shelliä päälle näille hahmoille, enkä mitään muutakaan. Ja niin siinä sitten kävi, että siinä tuli se game overi aina, kun tämä software-pulsari tuli ja oli silleen, että miten tämä voi päästä? Sitten lopuksi ymmärsin tota, miten junktioidaan ja miten käytetään shelliä ja ties sun mitä. Toi Shockwave-pulsari tulee aina Greaverin viimeisesti viskuksi ja viimeisesti takaisin. Ja sitten kolmas bossi Ultimesia junktioi itsensä tuonne Greaverin sisälle ja hän siitä tulee sitten tommonen Ultimesia Greaver yhdistyminen, fuusio. Ja tuota, tää on semmonen bossi, mikä ei koskaan oo oikeastaan aiheuttanut tällaista vaivaa. Se on aina ollut toi Greaver ja Shockwave-pulsari, mikä on ollut sitten hankala. Tässä taistelussa on tämmönen ihan uniikki taistelumusiikki, tää Maybe I Am A Lion, joka kanssa todella hieno kappale, ja tässäkin on muuten uniikki rentsonkeenittöjä. Hirveen monta iskua. Kokeillaanpa, kuinka monta fast-ammoa Irvine saa tuolla 531 HP-pommolla. Voisi kuvitella, että tulisi ainakin vähän pidempi toi laukaisuaika. Katsotaan. Ränkytyssormi. No niin, ei paukutkaan riittää. Ai jaa, se kuoli. Ai, kyllä se on Omega Weaponin jälkeen, mikään ei tunnu oikein miltään. Näis bossi. Ai niin, ei se kuollutkaan vielä, siltä tippu vaan häntä. Anteeksi vain. Ei kun kuoli se. Kuolihan se! Noin, ja päästään kohtaamaan ihan koko pelin viimeinen päävastus, tämä Ultimesian todellinen muoto. On ollut puhetta siitä jo tuossa edellisessä videossa, että velhottarien voima, niin sehän on suoraan verrannollinen noiden buuksien kokoon, niin tää viimeinen bossi, niin sehän on. Se noudattaa tätä samaa kaavaa. Että toi lopullinen Ultimesia, niin se on niinku suoraan jostakin tota, HP Lovecraftin tai tarinoista tai tota niin Gigerin taideteoksista. Hirveen groteski ilmestys, jota juuri ja juuri voi edes nimittää ihmisen kaltaiseksi. Ja tässä vaiheessa, kun pelasin ensimmäistä kertaa, niin oli silleen, että joo, että nytkö tämä loppu, nytkö tämä taistelu on voitettu, niin eikä mitään sieltä rupee kuulumaan. Fiitos Luusek. Viikos Vinosek tsänttäystä ja sieltä nousee sitten kasvoton ryäkäles. Joo, ja siellä on niinku rintojen tilalla silmät ja ties sun mitä.
Ja itse asiassa tuolla altimesian alapäässä, niin siellä on sitten toinen altimesia. Semmoinen roikkuu pää alaspäin, semmoinen nakke verisuoni ja täynnä oleva kroppa. Ja tommoset harmaat hiukset roikkuu, niin siltä saa droovattua semmoisen loitsun kuin apokalypse, ja se on ainoastaan tässä. Tässä tuota. Ai niin, Hell's Judgment. Oliko se semmoinen hyökkäys, millä tuota... Joo, meni ykköseen kaikki helat. Niinhän se oli. Otetaan Megalixiiri, kun meillä kerran on niin. Ensin vähän rentsoittoja. Ja nyt sitten voitais ottaa noi aurat peliin, kun ei sitten oo enää kellään matalat helat. Ja tämä bossi musiikki, The Extreme, kanssa todella hyvä bossimusa. En tiedä, ei ehkä ihan vedä vertoja tolle One Wing Winged Angelille, mutta... Samaa sarjaa. Siinä missä se aura oli tossa noin, ja laitetaan sitten tuota... Hirouta sitten, kun niitä kerran on, niin... Haluan pitää koko ajan jonkun hahmon haavoittumattomana, jos toi vetääkin toi altimesia tuolta takataskusta jonkun hirveä hyökkäyksen, millä kaikki kuolee. Oh, nyt menee hutiin nämä klikkeet. Niin, ja laittaas muuten täältä Meltdown kanssa päin. Irvani voi laittaa aivan hyvin itselleensäkin auraa. Jell's Flare was blown away. Niinhän se olikin, että nämä bossit pystyy puoltamaan tuuleen sun vaivalla keräämät loitsut tuolta junkkioista. Sulla voi mennä esimerkiksi toi Vitality tai Spiritti aivan nolliin. Aika raakaa. Mutta toisaalta se ei tuota haittaa mitään, kun tässä kuitenkin viimeisiä viedään. Ja tosissaan peli päättyy tähän, kun tämä altimesia tästä kukistetaan. Rentso kukeen, ja Zelli heittää täältä Megalixiiriä taas. Näin se homma etenee. Ja mitäs käyttäisimme tällä kertaa? Se on vaikea valita noista pautista, mikä olisi tällä kertaa se. Pulseammo, katsotaan miten käy. Hypershot. Oi, ja näyttää olevan kuollut toi altimesi, mutta ammutaan nyt loppuun, kun näitä kerran on näitä huuseammoja vaivalla kerättyjä. Ai, sinne vaan, joo. Tuonnekin pikkusen tänne alapäähän, noi. Toi viimeinen dialogi tässä. Tuota sitten. Ei se kuollutkaan. Minkä takia tossa tuli nolla damage? Ehkä se on sillä lailla, että toi dialogi, niin se tulee niinku hyökkäysten välillä vaan, ja sitten lopuksi, kun toi dialogi on saatu kuluttua, niin sitten se vasta menehtyy. Nyt se kuolee. Se on saanut dialoginsa puhuttua, ja se on toi And. Eli sillä olisi vielä vähän asiaa, mutta Squalli... Sen pidemmälle ei altimesia pääse, kun Squalli täältä hyökkää päälle.
näin voin onnellisena kertoa kaikille katselijoille, että Final Fantasy 8 Let's Play on pelataan sarjaa näillä puheilla. Tullut tiensä päähän, kun Altivesia räjähtää niin 1000 pirstaksi. Että ei ole kuin häivähdys tuosta kasvottomasta valopallosta enää tuolla nähtävissä tuolla räjähdyksen vihreydessä. Vaikuttava kuolema, ainakin lähti kyllä. Alkimesia, pakko sanoa. Ja tästä lähteekin sitten hieno loppukuvat, loppuanimaatiot pyörimään. Kun tonne Altimesian linnaan lähdettiin, niin jouduttiin aiheuttamaan tommonen aika tiivistymä, että sinne tulevaisuuteen yleensä päästiin, niin nyt sitten jää tehtäväksi kaveruksille päästä takaisin tonne omaan aikaansa. Tuskin uskovat todeksi, että tämä painajainen on ohi ja nyt kaikki ystävyyden ja rakkauden voimia käyttämällä yrittävät löytää tiensä takaisin täällä ajan virrassa. Selppiäkin, että älkää vain valitko väärää aikaa tai mitä ikinä teettekin, niin älkää ainakaan tommoseen aikavarppiin, tai mikäli ei onkaan, niin tipahtako. Että kovasti vaan nämä rupes olemaan ammattilaisia tämän aikamatkustuksen suhteen nämä kaverukset. Rinoa tietää täysin, minne hän haluaa mennä sinne kukkakedolla, missä Squall ja Rinoa on luvanneet tavata, jos eivät löydä toisiaan. Se on ihan hyvä suunnitelma. Mutta missä se kukkaketo on, niin se onkin sitten eri asia. Ja tästä pääsemmekin sitten teoriaan. Squall on kuollut. Eli siis se tapahtuma, että CD1:ssä, kun toi se Edean jääpiikki lävistää Squallin hän sitten kuolee siihen saaminsa vammoihin. Ja tähän asti kaikki, mitä ollaan tässä pelissä nähty, niin se on vaan Squallin kuolin houretta silleen, että elämä vilisee silmien edessä silleen niin kuin sekunneissa siinä samalla, kun sä oot kuolemassa, niin että nyt sitten pikkuhiljaa rupeaa selviämään Squallille tää asian todellinen laita, että hän viruukin siellä Deling Cityssä lähellä kuolemaa. Tämä ei itse asiassa ihan vielä ala selviämään tämä asia, vaan nyt nähdään vielä semmoinen takauma siitä asiasta, että miten Edea sai velhottaren voimat. Kuten hän itse kertoo, Edea, hän on saanut lapsuudessa kerran velhottaren voimat ja toisen kerran sitten aikuisiässä täällä, kun hän jo hoiti tätä orpokotia ja Squall ja Ellonekin olivat siellä jo. Ja yhtäkkiä Squall vaan ilmestyy vähän väärään aikaan, eli tosiaan tänne. Onkohan tämä nyt sitten, olisiko tämä 12 vai 13 vuotta sitten? Olisiko 13 vuotta sitten? Squall on joku 4V tossa. Niin kuinka ollakaan, Altimesia sieltä ilmestyy. Ja vaikka Squall on ollut aivan varma, että he on saaneet tapettua velhottaren, niin sieltä se Altimesia astelee. Mutta
Edea on hyvin, hyvin rohkea ja hän itse velhotarena tietää, että ennen kuin velhotar voi kuolla rauhassa, niin hänen täytyy siirtää voimansa johonkin, jonkun ihmiseen. Ja Ede ajattelee, että se voi yhtä hyvin olla hän, koska hän on muutenkin jo velhottaren voimat ottanut lapsuudessa vastaan jo eräältä toiselta velhottarelta. En sitten tiedä, kuka se on ollut. Hän haluaa säästää lapsensa siltä kohtalolta. Velhottaret on kuitenkin semmosia vihattuja täällä Final Fantasy 8 maailmassa. Ja tämä on juurikin se kohtaus, mistä Edea puhui siellä siinä sen jälkeen, kun Squall ja Rino olivat luvanneet siellä kukkakedolla tapaavansa. Niin hän kertoi, että tällä samaisella paikalla hän kohtasi silloin velhottaren ja sai hänen voimat. Niin se oli juurikin velhotar Altimesia, jonka Squall ja kumppanit olivat tulevaisuudessa tappaneet. Eli kaikki oli kuitenkin tarkoitettua, eli jos ei Squall ja kumppanit olisi ikinä menneet tuonne tulevaisuuteen ja tappaneet Altimesia, niin tätä ei olisi ikinä tapahtunut tätä, että Altimesia tulee tänne menneisyyteen ja antaa voimansa Edealle. Ja tässä nyt sitten, kun Squall kertoo olevansa Seed Balamgardenista, niin Edea saa tuon inspiraatio, että jes, nyt perustetaan gardenia ja ruvetaan kouluttaa siidejä, että sitten tulevaisuudessa Squall ja kumppanit pystyy toteuttamaan tämän Altimesian tappamisen. Että tämä aikamatkustus on tämmöistä niin kuin, ja tässä Final Fantasy 8 on todellakin semmoinen predestinaatio, että kaikki on niin kuin, vaikka sä vaihdat meet menneisyyteen tai tulevaisuuteen, niin joka tapauksessa kaikki asiat tapahtuu sillä lailla, niin kuin niiden kuuluukin tapahtua, sä et pysty varsinaisesti vaikuttamaan siihen tapahtumien kulkuun. Ja sitten pikkuskuolli tulee itkemään Matronille yksinäisyyttä ja tapaa 17-vuotiaan itsensä, mutta Edea on, että joo, ei se ole kukaan tärkeä, että susta tulee vielä suurmies tulevaisuudessa. Ja nyt sitten päästään siihen tilanteeseen, että nämä Squallin kuolemateoristit ovat sitä mieltä, että tämä kertoo ihan selvästi Squallin kuolemasta nämä seuraavat tapahtumat. Eli hän makaa siellä Deling Cityssä jääpuikko rintansa läpi ja kelaa tätä, mitä tässä on tapahtunut. Ja pikkuhiljaa hänelle alkaa selviämään tämä, että hän on tosissaan kuoleman porteilla ja sieltä ei oikein takaisin pääse. Vaikka tässä nyt vakuutteleekin itselleen, että hän ei ole yksin. Mutta helpommin sanottu kuin tehty, hän on joutunut jonkin sortin limboon. Tulee mieleen se kohta, kun Final Fantasy 7 Tifa on siellä livestreamissä pimeyden keskellä ennen kuin sitten kohtaa Cloudin siellä livestreamin syövereissä, niin vähän samalla lailla Squall tässä juoksee ympäriinsä ja juurikin tätä kohtausta on hieman ajateltu, että tässä on kanssa nämä surun eri askeleet, mitkä on silleen, että joo, että ensin sä kiellät sen tilanteen, että joo, että en minä en kuole, ja sitten raivoat siitä, että en varmasti kuole, ja sitten lopuksi tai yrität käydä kauppaa siitä, miten voisin selviytyä, ja sitten lopuksi masennut, ja lopuksi sitten hyväksyt tilanteen, että kuolema korjaa. Ja tämä videonäytös, kun näin ensimmäistä kertaa, niin oli kyllä niin psykedeellinen kokemus, että en kyllä
itse asiassa vielä tähänkään päivään mennessä oikein tajua, että mitä tässä oikein tapahtuu. Että Squally löytää yhtäkkiä itsensä tältä aavikolta ja lähtee kävelemään vaan eteenpäin. Mutta aavikko vaan jatkuu jatkumistaan. Että olisiko se Squally sitten tippunut sinne johonkin aikavarppiin tai... No, ei ole bootsit oikein tommoseen patikointiin tehdyt. En tiedä kuinka kauan se on tuolla harhaillut, mutta... Lopulta tulee stoppi tuota vahvallekin miehelle ja etenkin silloin kun sä tuut tuota pohjattoman rotkon reunalle, niin kuin nyt Squally tässä tapauksessa. Ja edelleenkin jotkut on sitä mieltä, että tässä kohtaa niin Squally ymmärtää, että hänellä ei ole pakopaikkaa, että kuolema korjasi siellä Delin Cityssä silloin. Sillä aikaa Rinoa täällä juoksentelee kukkakedolla, kun eikä Squallya näy missään. Mehän sovittiin, että täällä tavataan. Squally on eksynyt aikaan ja avaruuteen. Ja itse asiassa näistä kohtauksista myös noi Rinoa on altimesi ja teoristit saa tuulta purjeisiinsa, kun heidän mukaansa Squally tässä jossakin kohtaa vertailee altimesia ja Rinoan kasvoja ja tulee siihen tulokseen, että nehän on ihan sama henkilö ja sitten lopuksi hän tuota, tekee tuota suicidin sitten tässä, kun ei kestä tuota asiaa. Ja itse on miettinyt, että tämä saattaa olla tämä kohtaus semmoista, että Squally yrittää muistaa tuota Rinoan kasvot, koska ne on kuitenkin se hänen ankkurinsa sinne nykypäivään. Haluaisi päästä sinne takaisin tuolta ajan virrasta, mutta ei vaan ota onnistuakseen toi kasvojen hahmottaminen. Ja lopulta häviää Rinoa kokonansa tuolta niin kuin muistosta pois. Niin, ja nyt sit palattiin tänne oikein rikospaikalle, tänne Delin Cityn paraatiin. Joo, eli tässä kohtaa nyt, kun altimesia kävi tuossa kääntymässä, että joidenkin mielestä tässä kohtaa hän vertaa niitä ja tosiaan tuossa toi Squally reikänaama, joka on sadasosa sekunnin tuossa ruudussa, niin on aiheuttanut joillekin Final Fantasy 8 faneille suuria painajaisia ja muutenkin tuota niin tuossa on yllättävän paljon kaikkia tommosia hienoja löydettäviä asioita tuossa, jos tuota frameiltä katsoo tuota kohtausta. Mutta pahin on ohi, nimittäin Rinoa täältä saapuu paikalle ja löytää lopen uupuneen Squallin täältä makaamasta. Hello.
Eyes on Mine kaikuessa kaiuttimista. Tässä kohtaa sitten tuota Squallin kuolemaa toitottavat teoristit tulevat siihen tulokseen, että nyt se Rinoa sitten lopulta löytää Squallin ja tuota tulee siihen tulokseen, että mies on kuollut. Ja tässä kun tosissaan nyt suuri suru valtaa tyttösen ja tuota... Ja siitäkin huolimatta, että vaikka täällä ihan selkeästi tuota taivaat avautuu ja tuota niin tämmönen positiivinen vire tulee tähän kuvaan ja muutenkin tuommoinen toiveikas ilme tulee Rinoalle tässä lopussa, niin siitä huolimatta he ovat sitä mieltä, että Rinoa tosiaan, kun Squalli on kuollut ja niin edespäin. Mutta nyt saadaan nähdä sitten, että tuota, missä he ovat nyt tuota tämmöinen tuota videokollaasi. Cypheri on nimittäin ilmeisestikin päässyt Altimesian otteesta tai tehnyt jollain muulla tavalla parannuksen. Hän on täällä possensa kanssa kalastelemassa ja tuota niin miehen taistelutaitoja ei pysty verrata kalastamiseen. Hän ei tuota hirveästi saalista ole saanut. Ja joidenkin mielestä tässä vaiheessa tosiaan tuota Cypher tälleen vertauskuvallisesti, kun Balamgardeni lentää yli, niin hän tässä pähkäilee, että joo, että haluan palata takaisin tuota hyvän puolelle. Ja sitten siirtyy kuva Vinhilliin, jossa Estarin presidentti Laguna muistelee menneitä. Taitaa olla tuota se aika, että Laguna on justiin lähdössä Ellonea etsimään sieltä Estarista ja Reini on sitten tuota sanomassa hyvästi, tai sitten heillä muuten vaan on tämmöinen herkkä hetki täällä tuota vihreillä niityillä. Mutta Laguna on miettinyt asiat loppuun asti ja hän ei halua tuota lähteä menemään ennen kuin on saanut rengastettua ihastuksensa kohteen eli Reini. Ja sitä en tiedä, että mistä Laguna on ton oman sormuksensa saanut. Varmaan ostanut kihlat molemmille sormukset sitten samaan hintaan. Niin on itsekin tehnyt, että suosittelen, se on hyvä. Hyvä kosimistapa. Molemmilla valmiiksi sormukset. Ja en tiedä, onko ennen tätä vai tämän jälkeen Squalli pistetty alulle, mutta todennäköisesti aika tuota, lähelle menee tuota, tätä tapahtuma-ikkunaa, tuo tapahtuma. Ja tänne se Reini on sitten Vinhillin kupeeseen haudattu. Rein Luar, eli he ovat ihan viettäneet sitten häitäkin jossakin vaiheessa. Näin se on nähtävä. Kiros ja Vardi on laittanut muistojen tota kunniaksi noi vanhat pukimet, mitä heillä oli siinä tota 20 vuotta sitten. En tiedä kyllä, mitä Balamgardenilla sitten enää tehdään sen jälkeen, kun on saatu toi velhotaret tapettua. Ehkä se vielä jää sitten tuota, kouluttamaan niitä siidejä, että jos tulee vielä pahoja velhotaria, niin sitten saadaan ne tappaa. Sieltä ne lopputekstit rupeaa rullaamaan, ei sille mitään mahda, mutta saadaan kuitenkin onneksi katsoa vielä muutama otos tästä Gardenin juhlasta, kun kaverukset täällä tuota juhlistavat voittoaan Altimesiasta. Ervainion
Pelle tapansa mukaan. Selppi on siis kameramiehenä. Ja nyt sitten näemme, että Velhotar Edea niin on tosissaan, kun on menettänyt voimansa jo velhottarena, niin hän palaa takaisin tuohon Matronin asusteisiin, jona nämä hänen orpolapsensa myös hänet muistavat. Ai että, ja Final Fantasy-teemakin soi taustalla, on se vaan hienoa. Taisi olla Final Fantasy 13 ensimmäinen pääsarjan Final Fantasy, jossa ei kuulla tuota Final Fantasy-teemaa. Ainakin näin muistelisin. Kvististä ei oikein kiinnostaisi enää. Enää ottaa kuvia yhtään. Mutta Zelli pitää saada ainakin vielä nauhoja, mutta hän on vihdoin ja viimein saanut rakastamansa hot dogit, joita hän on vainonnut koko pelin ajan, jos on käynyt tuolla Palamgardenin kafeteriassa. Ja kyllähän siitä tulee ja meinaa tukehtua kiinni. Ei muuta kuin nettipäinen tyttö Heimlichia vaan. No ja sinne meni lettipäinen tyttökin. Tilasitte iltani. Angelokin siinä livahti. Ja täältä sitten päästään todistamaan tämmöstä hienoa tilannetta, kenen kanssa Rinoa siellä parvekkeella oikein seisoskeleekaan. Itse olin tässä vaiheessa, kun pelasin ensimmäistä kertaa ja katselin näitä, niin aivan ranteita pisteli, kun jäi semmoinen niin kuin tunne, että jäikö se Squalli nyt henkiin vai ei? Että pakkohan se nyt on kertoa, että kyllä toi niin kuin jotain viestitti selkeästi, että Rinoalla oli siellä joku deitti siellä Gardenin juhlissa, mutta oliko se nyt sitten Squalli vai mitä tässä tapahtui? Että olin niin kuin aivan pistoksissa siitä asiasta. Ja itse asiassa näissä Final Fantasyissa on muutenkin vähän taipumusta tämmöisiin varsinkin päähenkilöidensä kohtaloa. Pidetään vähän jännityksessä, että Final Fantasy 9 on hieman samanlainen kohtaus tuolla lopussa, että niin kuin enempää spoilaamatta. Ja muutenkin jotenkin tuntuu, että nämä Pleikka 1:n Final Fantasy, ne on niinku semmonen niinku selkeä kokonaisuus. Et se on niinku yksi aikakausi ja aikakausi päättyy sitten sen jälkeen, kun toi Final Fantasy 9 julkaistiin. Että 7 aloitti semmoisen timanttisten Final Fantasy-pelien sarjan ja 7-8-9 kaikki on niin timanttisia, että sen jälkeen niinku, tai niiden ulkopuolella oikeastaan, niinku, ainakaan minun mielestäni, niin ei Final Fantasy ole yltänyt samaan enää koskaan. Että itsellenihän tämä Final Fantasy 8 on aina ollut se paras. Tai itse asiassa vaihtelin vähän 7 ja 8 välillä, että kumpi on oikeasti se paras ja kaunein. Että pitkän aikaa toi 7 oli paras, mutta sitten kun palasin 8 pariin sitten useita kertoja, niin sitten lopulta löin lukkoon, että kyllä se on tämä 8. Tykkään tästä kaikista eniten. Ja tosissaan ei jätetä ihan arvailun varaa nyt sitä, että miten tässä kävi. Päästään vielä hieman katselemaan, mitä täällä Balamgardenin, onko tämä nyt sitten, tämä ei taida olla se salainen alue siellä Battle, tai mikä se on se training centeri Balamgardenissa, vaan ihan joku muu parveke Rinoa täällä katselee tähtitaivasta, ja nyt näemme sitten eri kulmasta tämän kohtauksen, jonka Irvine sai videolle tuossa äsken. Nyt tässä kuoli.
Hengissähän hän on ja ensimmäinen hymykin koko pelin aikana siellä kirpoaa ja suukko päälle kyllä. Tähän on hyvä lopettaa. Hieman sentimentaaliseksihan tässä tulee, kun saa tämmöisen pitkän projektin valmiiksi. Oon kyllä ihan ylpeä tästä Let's Playstä ja muutenkin, jos kukaan sai yhtään innokkuutta joskus itse pelata tätä Final Fantasy 8, niin ihmeessä ottakaa työn alle ja pelatkaa silleen rauhassa ja nautiskellen, että itse pikkusen ehkä kiirehdin jossakin vaiheessa tässä ihan vaan sen takia, ettei tästä tulisi hirveän tylsä Let's Play. Mutta ei muuta kuin kiitos paljon kaikille, jotka olitte mukana ja seurasitte tätä pelailua ja seuraavalla kerralla sitten uutta peliä ja uutta haastetta kehiin. Minä olin Fluojien ja tämä oli Let's Play eli pelataan. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi!